No niin, eli me tehdään 10 tilan spessuksi Crossbar Challenge. Ja täällä on mukana Mister... Saako se mua? Joo. Ja ootko kuva itses, kun No kun en mä kuvaa tälleen, kato. Ai okei. Mäkin teen videoita silleen, että mä selitän ja kuvaan samalla Whatsappin koulua tossa. Niin, mutta jos mä kuvaan näin, niin mä en voi kesken videon kääntää sitä eri paikkaa. No niin, ei voikaan, mutta sä voit niinku leitä. No niin, mennään asiaan. Niin! Kisa minä vastaan Juuso ja se on nyt 2 ylärimasta poikki. Munkin kanavalle tulee video, mä en kerro miten se päättyy, koska sitten teillä on tylsää kattoo sitä. Se voisi varmaan mun nenä vaan. Joten Juuson paikka laittaa linkin Levan kanavalle. Mä en osaa laittaa linkkejä. No, laitat vaan, kopioit jossain sen linkin ja laitat sen siihen descriptioniin. Niin. No niin, aloitetaan. No niin, eli vieras aloittaa. Eli Mister Leva niminen henkilö ja hän siirtää palloa. Tarkka katse! Erittäin tarkka katse! Ja... Tuo ylärima on niin helppo asua, kun se on niin iso, niin läski ja paksu. No niin. Kuva. Siinä Jesse Miro, miksi jo? Ja Juuso saa luvan vetää. Ihan huono veto oli. Mitä sä kuulit mut? Ja. Joo. Okei, no niin. Ready? Joo. Nyt lähtee muuten sitten ylärima. Ei ihan. Jaa. Tästä mitä? No niin, vedäksää Juuso? Joo. No niin. Woo. Pyörii. No niin. Kuva nyt sitä ylärimaa. Sit kun se pallo lähtee, niin mä... No sit se menee sillä ihan sumeesti. Se oli tosi lähellä. Niin lähellä. Että No niin, Juuso, voit vetää. Vedä jo. Ei mene ylärimalla. Nyt muuten laittaa ylärimaa. Me vedetään sitä aika lähellä. Joo, tää pyörii. Sorvo, pökkö. Kuka voitti, Osukse. Kuka voitti, Ihan lähellä se osui siinä. Mister Leva voittaa! 2-0 Juusto Hampurilaisen. Mäni. Mutta tää video on nyt paketissa. Muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida. Ja se on Mr. Juuso täällä. Seuraava. niitä.